No niin, hyvää päivää täällä Superhänenässä. Tänne ei vielä tarin pois jälkeen parissa. Es tuli viime kotiin. Olin tuolla viikon matkalla. Olin Gran Canarialla. Olin siellä viikon matkalla. Nyt tultiin näin kotiin. Ja tuolla näitä kuvia näissä on. Meitä tässä pikkasen kuvia. Joo, sellaisia kuvia. No. Joo niin, mennään edes pelaamaan. Me pelataan täällä Quick Matchia. Mennään nyt Quick Match-peliin. Katsotaan kuinka meille siinä käy. Pelataan kaksi peli Quick Matchia. Ja mennään peliin ja let's go! No niin, nyt alkaa mennä eka kierros. Näin sinne meni. Vitsi. Vitsi maverikki. Hyvin ampuu. Ja voitettiin ne. Maverikki. No justiinsa hyvää työtä. Hyvää työtä. Ja eikä kuollut. Eikä kuollut. Ei ollut vielä. Make your way to its location and defuse it. Nice. Op 4 eliminated all friendlies. Looks sign we end up on. Itse 2-1. Mulla on kiklo. Melkein kuulla. One friendly operator remaining. Diffuser was disabled. Mission failed. Näin kuulla myöks. Ja sain yksi tappo. Yksi tappo niillä assistiin. No niin, nyt mennään seuraavaan peliin. Ihan toivottavasti. Op 4 eliminated. Mission successful. Jaha. Okei.
Bomb location compromised. Plan accordingly. Be advised, Osborne has found a bomb. Mä sinne meni. Mä let's go. Nyt sinne meni. Yksi tappo. No niin. Vitsi, eteen ei kuolle. Thank you, kiitos. Kiitos, Kenny. See. The diffuser is now secured. En mä kaikki tossa yksi. Yksi tappu saa siis kuolemaan. Ja voitto tuli. Ei 3-0. Aika hyvin tappu. Ja se tyyppi lennäsi tossa. Yksi tappu, yksi assisti kuolema. Näin hyvin meni. Näin hyvin meni. No niin, ei mulla ole muuten tämmöinen tällä kertaa. Niin. Meni ihan hyvin. Saatiin siellä hyvin tappojakin. Molemmissa pelissä tuli yksi tappo. No meni ihan hyvin. Katsotaanko seuraava video? Saattaa olla. Katsotaan. Kiitos paljon tämän videoni. Painaa sitä pilkkoa. Elämässä ja kommentoimassa. Muissa jälkeenne seuraa mun Instagramin supernäsyytteessä. Tätä videoa kaverille. Nähdään taas. Sain siihen asti. Nyt se on. Moi! Nähdään taas seuraavassa videossa. Moi!